Se on morjesta. Ja talviset tervehdykset. Nyt ollaankin pienessä pakkassäässä. Meille tuli kaveri Ari moikkaamaan. Arillakin on oma YouTube-kanava Montana Air Gunner. Tekee siellä tollasia ilmakkotestejä. Ja laitan tuohon alapuolelle linkin sinne Arinkin kanavalle. Ja nyt ajateltiin, että kokeillaan, lähteekö meitin Porsche täältä lumihangesta käyntiin. Se on seissynyt siinä pitemmän tovin. Tyrkätään virta-avain. Ainakin valo sytty. Valo syttymässä etees. Huiskastaan vähän lunta pois ja laitetaan jakkara paikalleen, niin kokeillaan. Kävin tuolla vähän pyörittämässä vielä ennen kuin ei satanut tätä luntu näin paljon. Joo. Mutta toi tie oli ihan jäässä. Joo. Silloin oli hauska vähän pörrätä siinä. No, vaikka sinne hirveästi ole tehoja, niin pääsi heittää perää. Joo. Sutti vaan. Se tosiaan vaati sen, että se on ihan peilijäätä se tie. Niin on. Niin kuin Green Go ja Red Spot. Joo. Go on tommonen pyöreä ja stoppi on kuuskulmanen. Joo. Se on niinku oikein. Se on amerikkalaisille tehty. Kyllä. Tässä olisi ihan oikea amerikkalainen. Ajaa. Näin on. Vittu, mikä tää tosta. Ei, ei mamu. Ei mamu amerikkalainen. Noin. Sitten. Tässä on meillä kontrollit. Elikkä meillä on kilppari, mediumi ja räpitti. Ja sitten on taakse, eteen ilmanvaloja ja eteen valojen kanssa. Joo. Nyt mä luulen, että tässä on sen verran hankea, että joudutaan ajamaan jänisvaihteella. Joo. Ei muuta kuin hyppäät puikkoihin. Joo. Luulen, että sieltä ehkä tarvitsee taaksepäin lähteä. Oho, onko se vähän jäässä? Vähän jäässä. Joo, ei, se ei tykkää hangesta toi. Mitä, onko siellä sen verran lunta, että on pedaali jäässä? No niin, vähän se joo jäässä. Arvan liistään tuolta. No ei siellä pitäisi olla mitään. Niin, otetaan uusi yritys. Piti vähäksi aikaa mennä talliin lämmittelemään siinä. Joo. Kaasupedaali vähän jumitteli pohjaa, mutta nyt se ei se vieläkään ihan... No, kyllä se sen verran palauttaa jo, että silleen kaasupohjaa jää. Ei oo suvikesä. Ei oo. Oi.
En menit sit sinne. Minä menin tänne. Ei se vieläkään taida ihan palauttaa. Sun pitää istua vähän edempänä ja sit se heittää perää paremmin. Oi voi, tuli äkkiä pimeys. Oli laitettava rakkori laturin perään. Siitä alkoi tehot hyytymään. On tässä tosin kyllä 15 astetta pakkasta. Mut katsotaan, jos se kerkeis vähän tuosta latautua. Et pääsis pikkasen vielä huristelemaan ja leikkimään. Nyt siirrytään tuohon tupaan ja turistaa hetken aikaa. No niin, katsotaan. Oi oi! Onpas pimeetä. Kyllä, kyllä. Laitetaan tuosta vähän ulkovaloa. Tulee kohta valoa vähän möllöttämään. Ja me pitää ottaa täältä. Me fikkari jossain. Ei tarvi olla. Nästin kylmä. Mitään saa selvä. Töspeli irti. Noin. Kato, nyt rupes vähän valoa näkymään. Ei kameras näy yhtään mitään. No. Mä tylkkäät sen noin kiinni. Vähän nitkuttelee. Noin. Nitkutin. Nitkutin. Noniin. Nyt sillä on antu vähän virtasta. Ui! Avot! Avotsi, ei muuta kuin paanalle. No niin. Pitääks olla? Kyllä pitäis siitä lähteä. Miksei se lähde? No nyt! Nyt siinä näyttää olevan sen verran niin kuin pitäisikin.
Nyt tuntuisi olevan liikuntakyky vähän paremmin. Näihin tunnelmiin me jatketaan huristelua ja me nähdään ehkä ensi viikolla. Pysykähän terveenä ja hyvää joulun odotusta. Se on moro.